Jos etsit hyvinvointia ja haluat CBD:n helposti, sinun täytyy tutustua Vidalyn CBD-kapseleihin. Ei sotkua, ei arvailua, vain selkeää kasvipohjaista tukea. Vidalyn CBD-kapselit on suunniteltu ihmisille, jotka haluavat todellisia etuja ilman draamaa. Jokainen kapseli sisältää tasan 10 mg puhdasta THC-vapaata CBD-isolaattia, joten saat kaiken tuen ilman ei-toivottuja vaikutuksia. Ei monimutkaisia ainesosaluetteloita tai suuria lupauksia, vain 3 puhdasta kasvipohjaista ainesosaa. CBD-isolaatti, riisijauho ja kasviskapseli. Vidalyn valmistetaan Alankomaissa tiukkojen eurooppalaisten standardien mukaisesti, joten tiedät saavasi laatua ja tasaisuutta joka kerta. Halusitpa sitten hallita päivittäistä stressiä, parantaa unta tai tukea nivelten mukavuutta, Vidalyn sopii helposti rutiineihisi. Se on hyvinvointia, joka on yksinkertaista, vakaata ja helppo luottaa. Tutustu Vidalyn CBD-kapseleihin ja koe hyvän olon tiede luonnollisella tavalla.